Edustaja Puisto. Arvoisa puhemies! Suomi on joutumassa maksamaan EU:n uuteen elpymisvälineeseen 6,6 miljardia euroa. Alun perin Suomi oli saamassa siitä takaisin 3,2 miljardia euroa. Suomi on siis selvä nettomaksaja. Nyt uusien laskelmien mukaan luvut ovat Suomen kannalta vieläkin huonompia. Suomen saamiset elpymisrahastosta ovat tämänhetkisen arvion mukaan 0,5 miljardia vähemmän. Luvut saattavat vielä heilua. Tästä tulonsiirrosta tulee maksamaan siis jopa lähes 4 miljardia euroa, 4 000 miljoonaa. Kysyn ministeriltä, miksi Suomi on menossa mukaan tukivälineeseen, jossa Suomi on selvä nettohäviäjä ja joka vielä rikkoo EU:n omia taloudellisia periaatteita? Ministeri Tuppurainen. Arvoisa puhemies! EU:n päämiehet sopivat yksimielisesti elvytysvälineestä, jonka oikeusperusta oli perussopimusten mukainen ja lähti siitä, että tällä poikkeuksellisella, kertaluontoisella, määräaikaisella elpymisrahastolla vastataan yhteiseen eurooppalaiseen elvyttämistarpeeseen, tehdään investointeja, joilla nostetaan tämä maanosa tästä koronapandemiasta. Ja eduskunta edellytti, että kun neuvotteluihin mentiin, että tämän paketin tulee kohdistua nimenomaan koronan aiheuttamiin talousvaurioihin. Sen takia heinäkuun sovussa sovittiin, että 1/3 elvytysrahastosta kohdistuu vaurioihin, jotka syntyvät koronan johdosta vuonna 2020 ja 2021. Tämä oli tiedossa, kun sopu tehtiin, ja nyt on käynyt niin, että Suomen talous on selvinnyt vähemmillä kolhuilla kuin mitä vielä kesällä vaikutti, ja sen vuoksi nämä saantoarviot ovat nyt tällä hetkellä aiempaa alempia, mutta ne voivat vielä muuttua. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Puisto. Niin, arvoisa puhemies, eihän tämä raha tule tyhjästä, vaan jokuhan se joutuu maksaa, ja se maksaja tulee olemaan suomalaiset veronmaksajat. Itse tämä toiminta ja jo päätettyjen pelisääntöjen rikkominen ajaa myös koko EU:n taloudenpitoa nimenomaan huonoon suuntaan. Myös väitteet paketin ainutlaatuisuudesta ovat poliittista realismia vailla. Kiusaus käyttää tulonsiirtoja jatkossakin on aivan selvä. Kun rahaa tarjotaan pöydälle, sille kyllä on ottajia. Tällaisia arvioita ovat esittäneet myös monet muut. Näitä ääniä on kantautunut Saksasta, Euroopan keskuspankista pääjohtajaa mukaan lukien. Myös samanlaisia vihjailuja, arveluja, arvailuja on kuultu jo hallituspuolueidenkin edustajien suusta. Tätä vasten kysyn ministeriltä, miksi edelleen väitätte, että paketti on kertaluontoinen? Ministeri Tuppurainen. Arvoisa puhemies, niin tästä asiasta kuin kaikista muistakin asioista voidaan esittää erilaisia mielipiteitä. Olen pistänyt merkille, että perussuomalaiset ovat esittäneet elpymispaketista mielipideen, joka on kovin sille kriittinen, jopa sitä mieltä, että sitä ei olisi pitänyt sopia lainkaan. Sitten on ollut toisenlaisia puheenvuoroja, jotka ovat lähteneet siitä, että tämä on ollut niin hyvä järjestely, että tämä pitäisi olla pysyvä. Mielipiteitä on, mutta valtioneuvostolla on oma kanta. Se on se, mihin eduskunta valtioneuvostoa edellytti sitoutumaan, ja se on se, että tämä elpymisväline on nimenomaan koronavaurioihin kohdistuva kertaluontoinen ja määräaikainen rahasto. Ja se on tehty päämiesten yksimielisellä sovulla. Siihen on eduskunta osallistunut päätöksentekoon. Ja jos tällainen harjoitus yritettäisiin vielä myöhemmin toistaa, niin se vaatisi kyllä jälleen kerran päämiesten yksimielisen sovun ja sen todennäköisyyttä voi kukin mielessään arvioida. Edustaja Tavio. Rouva puhemies, Suomen kokonaisveroaste on 40%. Mikrofoni päälle, kiitos edustaja. Rouva puhemies, Suomen kokonaisveroaste on 43% ja Viron kokonaisveroaste on 33%. EUlle Suomi on kuitenkin maksamassa tässä 4 miljardia, kun Viro on saamassa 6 miljardia. Viro on lähes velaton valtio, kun Suomen valtionvelka taas lähenee kaikkien aikojen huippua 140 miljardia tänä vuonna. Suomalaisia työntekijöitä siis kirjaimellisesti laitetaan maksumiehiksi virolaisten alhaisemmalle verotukselle. Onko tämä mielestänne reilua?
Ministeri Tuppurainen. Arvoisa puhemies, mä muistutan taas siitä, että missä asiayhteydessä tämä elpymisrahasto on perustettu, ja se on tämä globaali pandemia, jonka taloudelliset vauriot ovat aivan omaa luokkaansa, jonka inhimillinen lasku on myöskin hyvin suuri. Ja tässä yhteydessä valtioneuvosto lähti siitä, että on Suomen etu olla yhdessä Eurooppaa elvyttämässä. Meillä on yhteiset sisämarkkinat. Meidän taloutemme on poikkeuksellisen kytkeytynyt EU:n sisämarkkinoihin. 60% meidän viennistämme suuntautuu nimenomaan Euroopan unionin alueelle ja valtaosa siitä vieläpä euroalueelle. On erittäin tärkeää, että tämä sisämarkkina-alue yhdessä elpyy. Ja se on myöskin suomalaisille yrityksille valtava mahdollisuus. Nyt elvytetään 750 miljardin euron edestä, ja tässä on myös suomalaiselle osaamiselle markkinat. Kun Eurooppa investoi uuteen digitaaliseen kasvuun, vihreään elvyttämiseen, vähähiiliseen talouteen, niin siinä suomalaiset vientiyritykset ovat aivan varmasti myöskin kilpailussa mukana pärjäämässä, ja näitä vientiponnisteluja kutsun koko eduskunnan yhdessä tekemään. Edustaja Halla-aho. Arvoisa puhemies, eräät poliittiset liikkeet ovat valjastaneet elpymispaketin kuntavaalityökaluksi heiluttelemalla maakunnissa rahasäkkejä, joita EU:sta nyt kuulemma suomalaisiin kuntiin tulee. Siitä yksityiskohdasta ollaan hiljaa, että kyseiset rahat on verotettu suomalaisilta itseltään. Kuten edustaja Puisto sanoi, Suomen niin sanotut saamiset ovat nyt supistumassa 0,5 miljardilla eurolla. Rahat on kyllä käyty jo lupailemassa ties mihin siltarumpuihin. Kysynkin, onko hallitus sitoutunut tähän pakettiin, vaikka se muuttuu Suomen kannalta koko ajan kalliimmaksi? Jos näin on, totean, että perussuomalaiset valmistautuu jättämään asiasta välikysymyksen, jolloin jokaisella edustajalla on tilaisuus ottaa asiaan kantaa oman tuntonsa mukaisesti. Ministeri Tuppurainen. Niin, arvoisa puhemies, valtioneuvosto on juuri lähettänyt eduskuntaan niin sanotun EU:n omien varojen päätöksen, jonka tämä sali saa käsiteltäväkseen ja hyväksyttäväkseen. Viime kädessä se on Suomen eduskunta, joka tekee päätöksen siitä, että hyväksyykö Suomi tämän ratkaisun. Mutta valtioneuvosto lähtee siitä, että tämä on Suomen edun mukainen. Ja pitää katsoa se, että me olemme mukana myös tässä monivuotisen rahoituskehyksen osalta. Myös sieltä on tulossa erittäin paljon Suomen alueille kehittämisvaroja, maaseudun kehittämiseen, suomalaisille maataloustuottajille, yliopistoille, tutkimustoimille ja niin edelleen. Eli tässä on isompi kokonaisuus, kuten nyt haluatte tässä antaa ymmärtää. Tämän elpymisrahaston osalta takaisinmaksu tapahtuu useiden vuosien aikana vuoteen 2058 mennessä. Eli ajatus on saada talous nousuun, uutta kasvua ja työllisyyttä ja sitä kautta kehittää myös tämän velan takaisinmaksukykyä. EU on esittämässä myös niin sanottua uusia omia varoja, joilla tätä elvytysrahastovelkaa maksettaisiin. Olisiko teillä kanttia lähteä mukaan kehittämään esimerkiksi yhteistä eurooppalaista hiilitullia ja digiveroa näille isoille digitaalisille jäteille? Edustaja Purra. Arvoisa rouva puhemies, tästä veronmaksajan ja Suomen taloudellisen itsemääräämisoikeuden kannalta painajaismaisesta tulonsiirrosta liikkuu aika monenlaisia tulkintoja, joita juuri äsken ministeriaitiostakin kuulimme. Koronaa paikkaillaan, suomalaista vientiteollisuutta autetaan ja niin edelleen. Tosiasia kuitenkin on, että maa, joka on esimerkiksi hoitanut koronaa hyvin, saa rahallisen rangaistuksen. Sen sijaan maa, joka on sössinyt taloudenpitonsa jo ennen koronaa, saa enemmän rahaa. Miltä kuulostaa esimerkiksi maa, joka saa 72 miljardia avustuksina, jonka velka on aivan valtava, joka korottaa samaan aikaan eläkkeitä, virkamiespalkkoja, minimipalkkoja, ottaa käyttöön perustulon ja jossa on oikeusvaltiorikkomuksia suomalaisen veronmaksajan kustannuksella? Arvoisa ministeri, perustelkaa hyvin selvin sanoin, miksi suomalaisen veronmaksajan pitää kustantaa Espanjan hallituksen sekopäisyyksiä, joilla ei ole mitään tekemistä esittämienne tavoitteiden kanssa? Ministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, eduskunta saa tosiaan tämän omien varojen päätöksen kohta käsiteltäväksi ja silloin on hyvä käydä perusteitaan myöten tämä ratkaisu, mutta aivan sellainen laaja taustaperustelu koko tälle ratkaisulle on se, että Eurooppa tarvitsee yhteistä koordinoitua elvytystä tämän valtavan onnettomuuden jälkeen, jossa me elämme. USA elvyttää seuraavalla paketilla lähes 2 000 miljardilla dollarilla. Kiina on tehnyt omat pakettinsa, Japani on tehnyt omat pakettinsa.
Minusta suomalaiset ja suomalaiset osana eurooppalaisia, meidän ehdoton etu on se, että meille tärkeä markkina-alue, satojen miljoonien asukkaiden Eurooppa, tämän koronan jälkeen toipuu vähintään yhtä nopeasti kuin USA ja Kiina. Ellemme siinä onnistu yhdessä ja yhteisesti, meidän elintasomme heikkenee, työttömyys nousee, velkaantuminen kasvaa. Elvytyspaketin nimi kertoo, mistä on kyse. Sillä elvytetään, halutaan saada talous nopeasti raiteilleen takaisin. Siksi siinä ollaan mukana. Tästä samasta aiheesta ovat halunneet kysyä myös kristillisdemokraatit, joten edustaja Essayah. Arvoisa rouva puhemies, tästä EU:n elpymiskokonaisuudesta seuraa yhteinen pitkäaikainen velka, tulonsiirtoja, korkeampi jäsenmaksu Suomelle ja myöskin viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, tie EU:n verotusoikeuteen. Tuo hallituksen esitys omien varojen järjestelmästä on erittäin mielenkiintoinen. Siinä nimittäin listataan komission tulevaisuudessa esittämiä ratkaisuja omien varojen järjestelmäksi. Ja siellä todetaan, että kesäkuuhun 2024 mennessä komissio tulee antamaan ehdotuksen, joka voi myöskin liittyä yrityssektorille suunnattavaan maksuun. Arvoisa hallitus, mikä on hallituksen kanta siihen, että yrityksiä, suomalaisia yrityksiä, ruvetaan verottamaan EU:n toimesta? Onko tämä nyt se tapa, millä suomalaisia yrityksiä, meidän kansantalouttamme elvytetään? Ministeri Tuppurainen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin haluaisin todeta edustaja Essayahille, että tämä ei ole yhteisvastuullista velkaa, mitä nyt olemme ottamassa, vaan tämä osuus, jonka Suomi maksaa, on tarkkarajaisesti määritelty, ja se on erittäin tärkeää, koska Suomi nimenomaan tätä neuvotteli perustuslakivaliokunnan ja suuren valiokunnan ohjeistuksen mukaisesti. Meillä pitää olla tarkkaan määritelty se, että mihin me sitoudumme ja mistä Suomi vastaa. Ja nyt se on tarkkaan määritelty, että me emme ole vastuussa yhteisvastuullisesti koko potista, vaan vain omasta osuudestamme. Mitä tulee näihin uusiin omiin varoihin, niin meillä ei vielä ole niistä komission esitystä. Se, missä me nyt otamme kantaa, niin ei vielä kata näitä esimerkiksi digiveroa tai hiiliveroa. Ne ovat näitä tulevaisuuden uusia omia varoja. Ja niihin meidän täytyy tulla mukaan näihin keskusteluihin ja esittää, että mikä on Suomen kannalta se tarkoituksenmukainen tapa kerätä EUlle uusia omia varoja. Me emme ole siirtämässä verotusoikeutta nyt Suomen budjettiin tulevia verotuloja Euroopan unionille. Mutta eikö olisi aika mielekästä kehittää esimerkiksi sen kaltainen laajempi kansainvälinen digivero, jolla saisimme verotettua näitä valtavan suuria digijättejä? Edustaja Essayah, lisäkysymys. Niin, arvoisa rouva puhemies, en kyllä nyt tuossa kuullut sitä vastausta, että mikä on hallituksen kanta yrityksiin ulottuvasta EU-verosta. Mutta eikö olisi nyt kuitenkin aika myöntää se, että väline ei ole myöskään Suomen edun mukainen, kun katsotaan ihan sitä, että talousasiantuntijamme ovat todenneet, ettei se elvytä ja pelasta vientiämme, koska päinvastoin me nyt tällä järjestelmällä me elvytämme Etelä- ja Itä-Eurooppaa omalla kustannuksella. Eikä siinä kaikki, koska myös tämä meidän maksuosuutemme kasvaa ja olemme jäämässä sen 4 miljardia tässä pakkaselle. Eli voi sanoa, että on tämä melkoinen diili, johon olemme lähdössä mukaan. Olisiko nyt aika myöntää, että tämä paketti ei ole Suomen edun mukainen, eikä tämä ole ollut järkevää, että olemme lähteneet mukaan rakentamaan tällaista elpymisvälinettä, joka itse asiassa on fiskaalista elvytystä niille Etelä-Euroopan maille, joille tällä hetkellä korkotasot olisivat muuten jo liian korkeita ja jotka eivät pysty tekemään taloudessaan näitä rakenteellisia uudistuksia, vaan päinvastoin, niin kuin täällä kuulemme, niin ovat tekemässä edelleenkin yhä enemmän lisää velkaa vaativia poliittisia päätöksiä. Ministeri Vanhanen. Puhemies, osa tuosta edustaja Essayahin vastauksesta on syytä vastata sen jälkeen, kun maat ovat esittäneet omat elpymissuunnitelmansa. Että Euroopan neuvoston se kesän päätös ja komission antavat tarkemmat ohjeet kertovat kyllä siitä, että tällä elvytyspaketilla rahoitettavien kohteiden, niiden pitää olla ennen muuta, ne ovat investointeja, jotka käynnistyvät, jotka muuttavat eurooppalaista tuotantorakennetta vihreämpään suuntaan, digitaalisuutta lisäävästi, lisäävät talouskasvun potentiaalia tulevaisuudessa. Että eivät ne ole rahoja, joita käytetään veronalennuksiin tai eläkkeisiin, vaan täytyy olla suunnitelma, mihin ne rahat käytetään. Jos Viro saa
komissiolta tai unionilta paljon tässä rahaa. Saattaapa muuten olla, että sieltä tulee sellaisia investointihankkeita, jossa suomalaiset yritykset toimivat rakentajina ja konetoimittajina. Voisi retorisen kysymyksen esittää, mihin se tulonsiirto siinä tapauksessa tulee. Ja meidän pitää tavoitella, että suomalaiset yritykset saavat tästä 750 miljardin investoinneista oman osansa. Edustaja Orpo. Arvoisa puhemies! On selvää, että EU:n pitää tehdä ja kannattaa tehdä yhteisiä toimia koronakriisistä selviämiseksi. Mutta on myöskin selvää, että me olemme olleet ja olemme hyvin kriittisiä tämän itse ratkaisun sisällön suhteen. Mutta arvoisa puhemies, arvostettu SDP-kansanedustaja Tuomioja kirjoittaa, että tätä tulee ja tullaankin käyttämään myöskin tulevaisuudessa, tätä vastaavaa instrumenttia. Hallitus on yhtenä keskeisenä perusteluna tämän käyttöönotolle ja hyväksynnälle käyttänyt argumenttia, että tämä on kertaluontoinen. Niin nyt haluaisin kuulla kyllä tai ei vastauksen sille, että onko tämä kertaluontoinen vai pysyvä järjestely. Miten te näette tämän ratkaisun ja tämän välineen? Pääministeri. Puhemies, tämä on kertaluontoinen ja poikkeuksellinen toimi koronaviruskriisiin vastaamiseksi. Me emme tietenkään voi tulevien päättäjien osalta tulevia kriisejä nähdä tai ennustaa tai tulevien päättäjien käsiä nyt sitoa mahdollisiin muihin ratkaisuihin, joita tulevaisuudessa tullaan tekemään, mutta tämä hallituksen kanta ja sen eduskunnan mandaatin mukainen kanta on ollut se, että tämä on kertaluontoinen ja poikkeuksellinen toimi. Edustaja Mykkänen. Arvoisa puhemies! Terveen taloudenpidon perusta on se, että jos minä voin päättää ottaa velkaa, niin minä myös vastaan sen hoitamisesta. Ja tässä elpymispaketissa ei nyt toki makseta Italian valtion velkoja, mutta tässä puutteellisessa muodossaan tässä on se riski, että se antaa Italiaan signaalin, että ei tarvitse hyvinä aikoinakaan hoitaa omia velkoja pois, koska sitten pahana hetkenä muut tulevat ja elvyttävät italialaisten puolesta. Ja tässä toivoisin, että hallitus ryhdistäytyisi siinä suhteessa, että pohjoiseurooppalainen nuukanelikon edustama velkavastuulinja saadaan Euroopassa palautettua. Arvoisa pääministeri, mitä te olette valmis tekemään, mitä te aiotte tehdä, jotta no bailout-periaate ja jokaisen jäsenmaan vastuu omasta julkisesta taloudestaan palautetaan Euroopan unionissa voimaan? Pääministeri. Arvoisa puhemies, on tärkeää kokonaisuudessaan tämän kriisin jälkeen saada kaikkien jäsenmaiden talous vakaalle tolalle. Se on aivan selvää ja Suomi tulee edistämään sitä, että me voimme koko Euroopassa niin Suomen osalta kuin kaikkien jäsenmaiden osalta saada sellaisia ratkaisuja aikaiseksi, että tulevaisuudessa jokainen jäsenmaa on myös taloudellisesti vakaammalla pohjalla. Ja myös siitä näkökulmasta tämä elpymisväline, tämä elvytyskokonaisuus on itse asiassa erittäin merkittävä ja tärkeä, koska me tiedämme myös, että jos Euroopan talous ei tästä yhdessä elvy, niin meidän on paljon vaikeampi saada kunkin jäsenmaan talous vakaammalle uralle. Eli myös tästä näkökulmasta tämä on tärkeä kokonaisuus ja sille on ollut myös välittömästi markkinoita vakauttava vaikutus heinäkuussa, kun tämä ratkaisu saatiin aikaiseksi. Voi olla, että tilanteemme olisi jo tällä hetkellä paljon vaikeampi ja pahempi, jos me emme olisi saaneet ratkaisua aikaiseksi. On mahdollista, että markkinareaktio olisi ollut erittäin hurja ja me olisimme tämän pandemian lisäksi aivan toisenlaisen kriisin kourissa tällä hetkellä. Edustaja Tuomioja. Arvoisa puhemies, tämä koronakriisi on kertaluonteinen kriisi, sellaista ei ollut aikaisemmin ollut, ja se on vaatinut myöskin kertaluonteisen, ainutkertaisen ja mielestäni täysin tarpeellisen ja perustellun elvytysratkaisun unionitasolla. Mutta arvoisa hallitus, tiedättekö te, että tämä jää viimeiseksi kriisiksi maailmassa? Ja olisiko niin, että jos tällaisia tulisi uudestaan, ne tarvittaisiin myöskin uusia yhteisiä toimia, joilla niitä voitaisiin vastata? Eikö silloin jokainen, joka haluaa toimia vastuullisesti, ole sitä mieltä, että pitää varautua myöskin tuleviin ja tietysti yrittää estää ennalta niitä tulevia? Ja voitaisiinko myöskin tehdä jotain sen hyväksi, että
puheenvuoroja ei vääristeltäisi eikä käytettäisi kuin väärin tarkoituksessa, vaan käytäisiin asiallista keskustelua niistä kysymyksistä, jotka ovat tälle maalle ja Euroopalle tärkeitä. Pääministeri. Arvoisa puhemies, näin se on. Ei tämä hallitus voi luvata, ettei tule kriisejä tulevaisuudessa, etteivätkö ne kriisit ole vakavia ja etteivätkö sen aikaiset päättäjät joudu niihin kriisiin etsimään ratkaisuja. Näin se on. Tämä elpymisväline on kertaluonteinen, se on ainutlaatuinen ja se on luotu tähän kriisiin, tähän globaaliin pandemiaan, sen aiheuttamaan taloudelliseen kurimukseen, jotta yhdessä selviämme tästä kriisistä ja yhdessä koko Euroopan unionin alueella sisämarkkinana tästä elvymme. Mutta tietenkin on niin, että emme me näe tulevaisuuteen, emme me voi luvata, ettei tule kriisejä, emmekä me voi ottaa ja muodostaa kantoja tulevien päättäjien puolesta. Kukin päättäjä, kukin hallitus, kukin eduskunta aikanaan ratkaisee omat kantansa aina sen hetkisiin tilanteisiin ja sen hetkisiin kriiseihin ja toivottavasti pyrkii löytämään ratkaisuja. Edustaja Kurvinen. Rouva puhemies, on tutkittu koronan talousvaikutuksia eri alueille ja yksi alue, joka kaikista eniten on kärsimässä koronasta koko Euroopassa, on meidän koko läntinen Suomemme Turusta aina Ouluun asti. Voi sanoa, että Suomen vientirannikko, missä on vahva vientiteollisuus, se kärsii erittäin paljon taloudellisesti koronasta siksi, että tämä meidän teollisuutemme asiakkaat ovat meidän mantereillamme muissa Euroopan maissa ja siksi tällaisessa talouskriisissä tällainen kertaluontoinen koronaelvytyspaketti on perusteltu. Mutta puhemies, totean, että keskustan mielestä tästä ei voi tulla pysyvä käytäntö ja me emme tule tukemaan hallituksessa jatkossa mitään tällaisia vastaavia tukipaketteja. Haluan sen tässä nyt sanoa, ettei kellekään jää epäselväksi. Arvoisa puhemies, on myös todettava, että erittäin hyviin kohteisiin myös Suomi on saavassa erittäin merkittävän panostuksen tästä elvytyspaketista. Digitalisaation, nopeisiin verkkoyhteyksiin, biokaasuun, osaamisen vahvistamiseen. Lisäksi tämä elvytyspaketti on kytketty maatalous- ja aluetukiin. Ja kysyisinkin nyt pääministeriltä, joka vastaa EU-politiikasta, minkälainen ratkaisu meille on EUn tulevalle budjettikaudelle tulossa kokonaisuudessa saannollamme? Aika. Pääministeri. Arvoisa puhemies, tämä monivuotinen rahoituskehys on iso ja merkittävä Suomenkin kannalta ja me saimme kohtuullisen hyvän neuvotteluratkaisun. Esimerkiksi kun kehitys maataloustukien puolella on aleneva, niin me onnistuimme pitämään Suomen tukitason ennallaan ja saimme neuvoteltua merkittävän kansallisen kirjekuoren, 500 miljoonan euron kansallisen kirjekuoren, jossa on sisällä niin maatalouden kehittämiseen tai maaseudun kehittämiseen liittyvät kysymykset ja sen lisäksi vielä Itä- ja Pohjois-Suomen harvaan asutuille alueille ensimmäistä kertaa oma 100 miljoonan euron kuori. Eli kyllä tämä tulos on Suomen näkökulmasta kohtuullinen, voisi jopa sanoa hyväkin, mitä tulee tähän monivuotiseen rahoituskehykseen. Ja tämä on neuvottelukokonaisuus, ratkaisu. Ei yksikään jäsenmaa yksin voi sanella lopputulosta, vaan se on aina kompromissi eri näkökulmista, mutta mielestäni me voimme olla tähän kokonaisuuteen monivuotisen rahoituskehyksen osalta tyytyväinen. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, haluaisin kyllä huomauttaa, että siinä missä USA varmaankin elvyttää itseään eikä Meksikoa ja Kiina elvyttää itseään eikä Thaimaata, niin Suomi kuitenkin elvyttää Viroa ja Espanjaa. Asetelma on erikoinen. Hallitukselle on nyt tässä käynyt sellainen vahinko, että rahat on jaettu jo ennen kuin eduskunta on edes niitä antanut. Eduskunnassa on käsittelyssä omien varojen päätös ja silti pääministeri on jo antanut eduskunnalle selvityksen siitä, että maakuntia ympäri jaetaan 3,2 miljardia euroa. Nyt siitä 3,2 miljardista eurosta on hävinnyt 0,5 miljardia, eikä kukaan tunnu tietävän, onko sekään lopullinen häviö siitä summasta. Kuitenkin eurooppaministeri Tuppuraisen mukaan tämä oli tarkoituskin ja alusta alkaen hallituksen tiedossa. Miksi pääministeri siis antoi ilmoituksen 3,2 miljardista? Kumpi ministeri on tahallaan johtanut eduskuntaa harhaan? Pääministeri. Ja arvoisa puhemies, on aika vakava väite sanoa, että eduskunta olisi johdettu harhaan. Näin ei ole. 1/3 tästä rahoituksesta määrittyy koronakriisin aiheuttamien seurausten kautta. 1/3 tästä rahoituksesta muodostuu siis siitä, minkälaisia vaikutuksia koronakriisillä on ollut maiden talouteen. Perussuomalaiset vaativat tätä osuutta vieläkin korkeammaksi, jolloin meidän pudotuksemme olisi suurempi. Kokoomus taisi tämän kirjoittaa omaan vastalauseeseen ja ainakin edustaja Halla-aho on näin todennut julkisuudessa, että tämä olisi pitänyt olla vieläkin isompi tämä osuus.
3/3 rahoituksesta määrittyy siis koronan aiheuttamien taloudellisten seurausten kautta, ja tämä loppuosa määrittyy aikaisemman kehityksen kautta, mitä tulee vaikkapa työllisyyteen ja talouteen. Ja fakta on se, että me emme vielä tällä hetkellä tiedä, minkälainen kehitys tulee olemaan. Sen me näemme vasta jälkikäteen, eli vasta 2022 vuonna voimme arvioida, mikä se Suomen kokonaissaanto tulee lopulta tästä välineestä olemaan, ja ennen sitä meillä varmasti tulee monenlaisia arvioita. Edustaja Kanerva. Arvoisa puhemies, politiikassa on kaksi raskaan sarjan asiaa. En ole ollenkaan varma siitä, että tämä taloudellinen tarkastelukulma on se, joka antaa selkeän vastauksen. Tilanne on hyvin epävarma suunnasta jos toisestakin. Se on kai aihetta rehellisesti myöntää. Mutta se toinen asia on turvallisuus. Mulla on sellainen, tai yhdyn käsitykseen, jonka mukaan koko jäsenyyden perusta suomalaisille oli hyvin pitkälle turvallisuudessa. Ja pyytäisin nyt arvioimaan, että haluatteko te katsoa tätä yksinomaan taloudellisena kysymyksenä, vai liittyykö tähän pääministerin tai ministereiden arvion mukaan myöskin turvallisuuspoliittisia, meidän omaan valtiolliseen asemaamme liittyviä vaikutuksia, ja miten te haluaisitte niitä luonnehtia? Ministeri Tuppurainen. Jos edustaja Kanerva tämän asian tuomisesta ikään kuin laajempaan kokonaisuuteen. Minusta joskus tuntuu, kun kuuntelen perussuomalaisten puheenvuoroja, että te kuvittelette, että Suomi olisi ikään kuin irrallaan Euroopasta ja irrallaan koko maailmasta. Ja se on kyllä harhakuvitelmaa, koska me olemme poikkeuksellisen sidottuja niin eurooppalaiseen talouteen, mutta myös tähän eurooppalaiseen turvallisuuteen. Ja näin niin, että se kyky päämiehillä tehdä poikkeuksellisen vaikeassa globaalissa pandemiakriisissä yksimielinen päätös näin laajasta elvyttämisestä vahvistaa EUta myös turvallisuuspoliittisena yhteisönä, koska se on se, mitä myös suurvallat arvioivat, kun ne EUta tarkastelevat. Onko EUlla kyky toimia yhdessä, löytyykö yksimielisyyttä, ja niin se tässä tilanteessa löytyy. Ja kyllä sillä on arvo sinänsä, että EU osoittaa myös solidaarisuutta jäsenmailleen. Se on kirjattu myöskin perussopimuksiin. EU antaa perussopimuksissaan mahdollisuuden tukea jäsenmaita myös taloudellisesti, kun jäsenmaita kohtaa esimerkiksi luonnonkatastrofin kaltainen tilanne. Ja sellainen tämä pandemia on, ja sitä oikeusperustaa tässä on käytetty. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty.